Jos täytätte mun lasini, niin tahdon kertoa surullisen tarinan, jol ei oo vertoa. Se on laulu merirosvosta Roope nimeltään. Hän sydämiä särkimissä joutui kiertämään. Hän kaunis oli kasvoiltaan ja nuori iältään. Ja opetuksen saanut oli omalta isältään. Vaan tyttö, jota lempi, hän oli petturi. Ja siksi tuli Roopesta nyt julma ryöväri. Viel Itämeren rannikot ne Roopen muistavat. Ja